lähti liikkuvasti johonkin suuntaan. Nyt niin taas lähti. Kettu liikkeellä. Ei on. Ei oo. Ei on. Kettu on liikkeellä. Jaha. Kettu liikkeellä. Sinne! Ollaan valmiina. Hyvä! Karkasiko? Onko nuri? Ei liiku enää. Hyvä! Kaupatin jälkeen vielä juoksi. Kato perä. Sehän vikkelä. Minä näin vai minä ampunut nurkalle, kun se heti mujahti Heikin jalkoihin. Niin. Ei minä, kun se sammuu tämä pysi ahto. Se oli hieno homma, kato me sanottiin, että kettu. No niin. Oliko sektoria Heikille? No niin. Ammun yhden kerran Heikki. Vei se valti. Ei. Ei hiastunut. Osui mulla ekalla, mutta se ryömi, että et ryömi enää luittasin toisen kerran. Hyvä. No niin. Et oo saanut selkää. Se kyllä se Kyllä kipiästi äätimättä te kuolettavat on loukauksessa. No ei se juossut. On ekalläkin mulla jäänyt, mutta se minä varmistin, kun se mukava hänäi. Joo, Mitä leppua Jaa, oli. oikein. Joo. Ethän unalla. Tähän, ei. Tähän on mun eka Menikö kerran. una? Ei, mulla on taskussa. Joo. Tavallinen paukku. Tähän on mun eka kerran, se tästä niinku tuohon No sukeltaa. Ei se oo lähtö enää. on Kun... 3 vasta tänä Se on päivänä. varmaan melkoinen reikä siinä eteenpäin. Rauno! Missä kohti sinä olit itse? Tuossa 10 vesi. No siitä, minä että tuosta pusikon läpi. Heikko, oliko se pateessa? No joo. Mistä te lähdette Rava kiinni. Iso puranon Hyviä tulee. Hyvä! jälkeenkahtelu? No lopetettua päivässä. Kyllä me vielä yhtä keritään hättyytellä. Niitä on vielä vähän voi nostattaa ylös. Hyvä Tuliko Heikki jalkoihin? Ei se Joo, mutta silti se aina tekee sen oman teränpyön. Tästä se vissi sukas. Tästäkö? Ei tuolta. Siitäkö se tuli? Sieltä nurkasta se tuli. Tuli täällä. Ei sitä tästä. Niin se on, kato, se on tuolta tukossa. Mä sinutkin, kenen kiintoisi? Se on minun. No niin, et totalle. Kyllä, siinä se. Annahan vähän kyytiä. Täällä se on se sinun. Ei se on miskä niin monta kuljettajaa, ei se paljon välitä. Se piti vissiin kettu paskana, kun ruvetaan käärimään. Käärimään, kato karvaa. Tuossa meni tuosta läpi se toinen kerta. Tuohon se